No hei, come on koti, missä sä oot? Kukko, oksataan puun takana. Entäpä tän? Hei, missä sä nyt oot? Hei koti, missä sä oot? No joo. Tossa on jotain, mut toi ei taida olla ihan mun koti eikä toi. Pistää vähän asetuksia. Näin. Mikäs toi ruskea tuolla? Hetkonen. Käydäänpä siellä. Nimittäin tää ei oo ainakaan mun koti. Se mua vaan vähän ihmetyttää. No niin, löytyyhän se. Jes. Noin. Paljon parempi. Kiitos kun katsoitte tämän minun kaksiosaisen. Jos katsoitte tämän kaksiosaisen Minecraft missä koti on sarjan. Jos tykkäsitte, pistäkää piukkui pystyyn. Ei mulla muuta. Minä olen Choppisvalta. Me näemme ensi kerralla Minecraftin parissa. Moikka!